tervetuloa seuraamaan Aristo Aaltonen Catch and Cook-osio. Tämmöiset kalat me tuolta jätkien kanssa vedettiin tänään. Taimen tuli punamustalla beettelotolle, milläs toi rautu tuli. Oliko sellaisella kuparin värisellä mepsillä. Mutta joka tapauksessa tässä on nyt meidän illallinen ja lähdetään katsomaan, että mitä me täällä leiriolosuhteissa keskellä erämaata näistä saadaan loihdittua. Mä väännän nää fileiksi tästä. Aika brutaali. Se on elämä. Se on elämä se. Näyttää hyvältä. Nyt on paljon punaisempaa tuo liha muuta. Niin jo. Sitten tää taimen. No kaunis väri. Niin jo. Ihan jäätävä hieno. Tää on kovaa työtä tämäkin. Aina silmät kiinni. Näistä menee. Oikein oppisesti itestä poispäin. Viisään kuin mun mummi. Kiitos. Butcherin rooli on aina joka reissu mulle. Niin näitä toistoja on tullut niin paljon. Onks kuuhaa yleisin kala, mitä sä oot perannut? Ahven varmaan. Periaatteessa tääkin on, nää on kaikki keskenässä ihan samanlaisia. Hauella on ne yyruilla. Noin, siinä on nyt meidän iltapala. Ihan nätin väristä filet.